Tänään mä pelaan tällaista peliä kuin Lego Star Wars The Complete Saga. Ja no, aloitetaan heti uusi peli ja mennään ihan klassikilla ja juu. Tänne näin. Mitä just tapahtui? No, ihan sama. Pelataan kuitenkin. Tässä pelissä voi tehdä näin. Mä en tiennyt, että tässä pelissä voi tehdä näin. Joo. No. Juu, mä voitais nyt kuitenkin aloittaa tää pelin pelaaminen nyt. Niin mennään suoraan peliin ja tästä näin tänne näin. Ja tän nimi, oottakas hetki siellä niin. Oottakas. Noin. Nyt menee paremmin. Nyt on parempi. Story. Start ei noita jaksa lukea kukaan. Sinne menee avaruusalus. Juu. Ei jakseta katsoa videoita. Niin. Okei. Noin. Hetkinen, voiko näitä räjäyttää? Nyt voi laittaa palasia. Jaa. Onko täältä jotain? Nyt päällä hyppii. Hyppy. Jaa, no ihan sama mennään. Siellä on lisää pahiksia, joita vastaan pitää tapella. Noin. Kuole. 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 Noin. Vihdoinkin. Noin ja... Noin. No niin. Tästä saatte. Sitten avataan ovi. Mä menen näiltä, koska olen paras. No niin. Noin. Kerätäis tästä nää rahat eka ja nyt. Näin. No niin. Niin, avata siitä noin ja sit mennään. Kuulkaa.
power upista. Noin. Ja nyt tää juttu pilaa. No niin. No just. Damn. Höp höp. Jep. Noin. Kuole. No niin. Näin ja näin. Sitten näin. Äkkiä otetaan tästä tää droidia näin. Näin edespäin. Avaa nyt äkkiä se ovi, kömpelödroidi. Minä hoidan boom. Sinne palasiksi niin kuin oikea sinä lajis viimeinen siitä niin ja uskallatkin kurttuilla minulle siinä niin. Mennään tänne näin. Joo. Tästä taisi sitten olla. Joo, tiedetään. Juu. No. Tästä taisi sitten olla tämänkertainen video. Jos tykkäsit videosta, muista ehdottomasti tykätä videosta siellä YouTubessa ja nähdään seuraavassa videossa.